Morjesta, morjesta kaikille. Täällä taas ollaan ruokaostosten esittelyvideon parissa. Taitaa olla 5 kuukautta, kun viimeksi on kuvannut samaisen videon. Niin. Otetaan taas uudelleen sama. Helvetti. Mutta joo. Näitä 3 kipaletta. Uivariinia. Ehkäpä on parempi, että minä laitan tämän tähän. Sitten 2 seitiä. Nää pakko laittaa heti pakkaseen. Terse. Noin. Teen siis lohikeittoa ensi viikolla, niin ostin valmiiksi noin. Sitten 2 kraavilohta. Nää oli -30, niin oli pakko ottaa. En oo pitkään aikaan syönyt. 2 keittokinkkua. Perhana. Perunoita siihen kalakeittoon. Jos muuten haluatte nähdä, että teen kalakeitosta videon, niin kommentoikaa alas. Sitten on tää toinen. Sitten on mansikka juomatiiviste. Niin kommentoikaa alas. Niin. Mä voin sitä tehdä. Tai siitä tehdä videon, nimittäin mä en oo ikinä ennen tehnyt itse seitistä kalakeittoa. Sitten sipalia. Ai niin, sitten sisulle Primacatin biiffiä. Eli onks tää nyt sitten nauta? Niin, aivan, nauta. Siellä se huutaa taustalla. Juusto. Sitten oli tämä mehu. Sitten toinen tämmönen tiiviste. Mulla menee ihan hirveästi mehua. Niin. Sen takia sitä 2. Ja sitten vielä appelsiinimehua päälle. Sitten tilliä kalakeittoon. En ostanut tuoretilliä, kun en välttämättä sitä olisi sitten käyttänyt mihinkään muualle. Niin ajattelin, että toi on ehkä fiksumpi, säilyy paremmin. Sitten meitwurstia. Sitten 3 kevytmaitoa. Sitten täysmaito siihen kalakeittoon ja sitten 3. kevytmaito. Sitten leipäjuustoa, pest. Sitten tupakoita, niitä en näyttele. Sitten oli vielä 4 tämmönen. Ja sitten seuraava kassinen. Oh shit! Kananmunia 15 kappaletta. Oho, mitenkäs tää on auennut? Onneksi jos sen hajonnut. Sitten riisipiirakoita 4 kappaletta. Sitten tämmöstä juustoa ostin vielä. Sitten näitä kahvin kanssa. -30 oli nääkin. Nää on ihan helvetin hyviä. Kannatan tehdä, jos ei oo testannut. Sitten ostin herkuksi tämmösen hotmixin. Sitten kuittio. Sitten kalkkunaleikettä. Tää on aivan best, mutta on helvetin kallista. Sitten 2 näitä ja nää on ihan parhaat limpparit ikinä. Se on tyhjä. Sitten viimeinen kassi. No täällä on itse asiassa kissapainotteista. Näitä Primacattejä 3 kipaletta. Ja sitten ostin sisulle testiin näitä. En ole ikinä ennen antanut. En pitää tehdä. Pitää itse asiassa nyt just ottaa sulamaan 1 ja loput äkkiä pakkaseen. Niin. Tämä nyt oli tämmönen pika-osteist video. Mä rupean laittaa näitä tonne jääkaappiin ja otan tästä sisulle sulamaan 1 palleroisen. Niin toivottavasti nähdään sitten seuraavan videon parissa. En tiedä milloin tulee. Ei mitään tietoa. Mut see you next time. Bye bye.